Moikka ja toivottavasti teille kaikille kuuluu hyvää. Amis vai lukio? Tämä aihe tuli mieleen, kun mä luin tuossa hetki sitten keskustelua, jossa eräs nuori ihminen oli kovasti pahalla mielellä sen takia, että hän oli päässyt vain amikseen, kun taas kaikki hänen kaverinsa pääsivät lukioon. Ja tämähän heijastelee niitä asenteita, että edelleen lukiota pidetään jotenkin paljon arvokkaampana ja hienompana asiana kuin amista. Ja tämän takia mä haluan kertoa tänään omia kokemuksiani, koska mä oon aikoinaan käynyt sekä amiksen että lukion. Ja omasta puolestani mä sanon suoraan, että amis oli ainakin mulle itselleni todella paljon hyödyllisempi. Mä tykkäsin molemmista, mutta amis antoi mulle mahdollisuuden heti valmistumisen jälkeen tehdä oman alan duunia. Se antoi mulle monia tärkeitä taitoja, joita mä käytän edelleen melkein 15 vuotta myöhemmin. Kun taas lukio oli toki kiinnostava, sivistävä, mutta kaikki ne asiat, mitä siellä oppi, mä olisin oppinut ihan yhtä lailla myös myöhemmin ihan tälleen arkisen elämän puitteissa. Oikeastaan ainoa syy, minkä takia mä suosittelisin kellekään lukiota, on se, jos tietää, että on hakemassa lukion jälkeen jatko-opiskelemaan ja haluaa saada hyvän lukiotodistuksen, koska se auttaa sitten pääsykokeissa. Mutta tälleen omien kokemusten kautta on jotenkin tosi vaikea nähdä, että minkä takia lukiota edelleen pidetään jotenkin tosi paljon ihailtavana ja kunnioitettavampana vaihtoehtona kuin amista, koska mun kokemukset on tyystin toiset. Ja jotkut sanoo, että jos haluaa myöhemmin yliopistoon opiskelemaan, niin lukio on ainoa vaihtoehto, mutta en ole tästäkään ihan samaa mieltä. Toki sillä lukion hyvällä todistuksella pääsee yliopistoon paljon helpommin sisään kuin sillä, että menee pääsykokeisiin kaikkien muiden mukana, mutta kyllä sinne yliopistoon pääsee myös pääsykokeiden kautta tai esimerkiksi menemällä opiskelemaan ulkomaille, kuten mä oon tehnyt. Mä opiskelen tällä hetkellä mun toista korkeakoulututkintoa. Asutaan ulkomailla, opiskelen paikallisessa yliopistossa, enkä todellakaan tarvinnut siihen lukiotodistusta. Eli vaihtoehtoja on. Ja tämä halusin tuoda esiin ihan vaan sen takia, että jos joku nuori ihminen nytten pohtii valintaa lukion ja amiksen välillä, niin ei miettisi tätä asiaa ihan niin mustavalkoisesti. Ei se lukio ole ainoa kunnollinen vaihtoehto. Eikä se lukio ole itsessään mitenkään sen laadukkaampi tai parempi noin niin kuin koulutuksen kannalta kuin amis. Mulle amiksesta oli ihan selkeästi enemmän hyötyä. Ja muutenkin mä haluan tähän loppuun lisätä, että mun mielestä tätä koko kysymystä lähestytään usein aivan väärin, kun mietitään, että kummasta saa paremman koulutuksen. Koska koulun hyöty ei ole musta ensisijaisesti edes se varsinainen osaaminen, mitä sieltä saa, vaan ne ihmissuhteet, mitä siellä luodaan. Eli käytännössä kyse on verkostoitumisesta. Koulu on elämän parasta aikaa luoda mahdollisesti koko elämän kestäviä toverussuhteita, joista on muuten aivan valtavasti hyötyä myös tulevaisuuden työelämässä. Mä oon itse tällä hetkellä 32-vuotias ja mä teen jatkuvasti kaikenlaisia ammatillisia yhteistöitä niiden ihmisten kanssa, joihin mä oon tutustunut eri kouluissa. Ja niistä on koko aika valtavasti hyötyä. Eli sitten kun sinne kouluun menee, niin ei kannata vaan sokeasti tuijottaa sitä oppikirjaa, vaan panostaa jopa ensisijaisesti siihen toverussuhteiden luomiseen. Se on se koulun todellinen arvo. Toki opiskelua unohtamatta, koska eihän oppi ojaa kaada, kuten vanha kansa tapasi sanoa. Mutta kuitenkin, ihmissuhteet, joita sieltä koulussa on tosi tärkeitä. Mutta joo, kiitos kun katsoit videon. Tämmönen ajatus tällä kertaa. Paljon tsemppiä teille kaikille. Muistakaa, että te olette loistavia tyyppejä. Teillä on paljon annettavaa tälle maailmalle. Nähdään taas seuraavalla videolla. Se on moi moi!